set. Ja nyt päästään sitten vauhtiin, kuinka nopeasti Bolt juoksee Alonso Edwardin kiinni. Siihen tarvitaan 40 metriä. Hyvin tulee myös Steve Mullins. Katsokaa Boltia. Hän tulee loppusuoralle. Hän tulee kuin 1 000 000 volttia. Karkaa rintamasta. Sean Crawford taistelee mitalista, mutta Bolt on ylitse muiden. Hän johtaa 10 metrillä. Hieman hellittääkin, juoksee jälleen maailman ennätyksen. 19.20. Jätti vielä pikkasen siimaa, koska kisojahan on tulossakin. On tämä ihmeellinen mies. 19.20. Mistä näitä tulee? Aivan käsittämätön. Marssista sanoo joku, mutta täällä maan pinnalla hän astelee ja juoksee näiden kisojen toisen maailman ennätyksensä. Ottaa toisen maailmanmestaruutensa ja siltikin vielä viimeiset 10 metriä ikään kuin nautiskellen. Tässä minä menen. Missä ovat muut? Eivät missään. 2 sormea ja 3. tulee, jos Jamaika ei tyri pikaviestiä. Kansa saa täällä sitä mitä haluaa. Aivan käsittämätön aika ja se vielä korjautuu. 1.9.